Ja sitten otetaan kollektiivisesti vielä yksi kortti tähän päivään, mitä sieltä haluaa nousta meille. Sinä olet rakkauden valo. Arkkienkeli Metatron haluaa muistuttaa sua siitä. No täältä haluaa tulla myös kaksi muuta arkkienkeliä mukaan, eli Ariel, ole rohkea, ja Uriel, luota sisäiseen viisauteesi. Ja samaan aikaan, kun mä laitoin nämä kortit tähän, niin tommonen ajatukseen liittyvä korttipakka lensi ihan leväälleen tonne lattialle. Elikkä jonkinnäköinen niinku pyhä ajo, että älä kiirehdi. Että siitä voi tulla vaan kaaosta. Että todellakin sä oot rakkauden valo. Ja oo rohkea siinä omassa energiassa, siinä kuka sä olet. Luota siihen sun sisäiseen viisauteen. Kaikki tapahtuu pyhän ajatuksen mukaan. Älä hötkyile, muuten saattaa tulla kaos. Niin kuin mulla täällä. Mutta ihanaa päivää sulle ja ennen kaikkea tästä mä haluan muistuttaa. Ole rohkea, koska sinä olet rakkauden valo.